Ja olin 17-vuotias, kun mä päätin viettää viikonlopun perheeni mökillä, joka sijaitsee syvällä Pohjois-Suomen metsissä. Olin kuullut mökistä monia tarinoita, mutta en koskaan uskonut niihin. Isovanhempani kertoivat aina, että metsässä oli jotain kummallista, mutta pidin niitä vain vanhojen ihmisten höpinöinä. Saavuin mökille perjantai-iltana. Oli jo hämärää ja ilma oli kylmä. Sytytin kynttilöitä ja takan, jotta mökki lämpenisi. Tuntui rauhoittavalta olla siellä yksin, kaukana kaupungin melusta ja kiireestä. Päätin mennä aikaisin nukkumaan, jotta voisin herätä varhain ja nauttia luonnosta. Yöllä heräsin outoon ääneen. Se kuulosti siltä, kuin joku olisi kävellyt mökin ulkopuolella. Ajattelin, että se oli ehkä vain eläin, kuten kettu tai hirvi. Kuuntelin hetken, mutta ääni loppui. Nukahdin uudelleen, mutta näin levottomia unia. Seuraavana aamuna heräsin aikaisin ja lähdin ulos kävelylle. Metsä oli hiljainen ja kaunis. Kävelin polkua pitkin, joka johti syvemmälle metsään. Muutaman tunnin kuluttua huomasin, että olin eksynyt. Yritin löytää takaisin polulle, mutta en löytänyt mitään tuttuja merkkejä. Kävellessäni yhä syvemmälle metsään huomasin vanhan, hylätyn talon. Se näytti siltä, että se olisi ollut siellä vuosikymmeniä. Uteliaisuus voitti pelkoni ja päätin tutkia taloa. Ovi narahti, kun avasin sen. Sisällä oli kylmä ja pimeää. Käytin taskulamppua ja näin vanhoja huonekaluja, jotka olivat peittyneet paksuun pölykerrokseen. Yhtäkkiä kuulin äänen takanani. Käännyin nopeasti, mutta en nähnyt mitään. Ajattelin, että kuvittelin vain. Jatkoin tutkimista ja löysin vanhan päiväkirjan. Se kuului jollekin nimeltä Aino. Päiväkirjassa oli merkintöjä vuodelta 1923. Aino kertoi, että hän ja hänen perheensä olivat muuttaneet tänne paetakseen jotain pahaa. Päiväkirjan viimeisessä merkinnässä Aino kirjoitti, että jokin oli metsässä ja seurasi heitä. Hän varoitti, ettei metsässä saanut olla yksin yöllä. Juuri kun olin lopettamassa lukemista, kuulin taas äänen. Tällä kertaa se oli selvä askel. Sydämeni alkoi hakata kovaa. Juoksin ulos talosta ja yritin löytää tien takaisin mökille. Metsä tuntui kuitenkin muuttuneen, enkä tunnistanut mitään. Päivä alkoi hämärtyä ja pelko valtasi minut. Tuntui kuin jokin olisi seurannut minua. Kuulin askelia takanani, mutta en uskaltanut katsoa taakseni. Lopulta löysin takaisin mökille juuri ennen pimeän tuloa. Lukitsin oven ja yritin rauhoittua. Ajattelin, että ehkä kaikki oli vain mielikuvitustani, mutta yöllä heräsin jälleen ääniin. Tällä kertaa ne olivat paljon lähempänä. Kuulin askeleita mökin verannalla ja sitten koputuksen ovelta. En uskaltanut avata ovea. Sydämeni hakkasi ja olin varma, että jokin oli tulossa minua hakemaan. Koputus lakkasi yhtäkkiä ja kuulin raskaita askelia, jotka siirtyivät pois mökiltä. Koko yön valvoin pelon vallassa. Aamunkoitteessa pakkasin nopeasti tavarani ja lähdin mökiltä. En katsonut taakseni, kun ajoin pois. En koskaan palannut sinne, enkä kerrottuani tarinani isovanhemmilleni, he vain nyökkäsivät vakavina. He tiesivät, että metsässä oli jotain pahaa. Viikkoja tämän jälkeen minua vainosi ajatus siitä, mitä metsässä oli. Päätin tehdä tutkimusta ja löysin paikallisia legendoja ja kertomuksia metsästä. Eräs tarina kertoi vanhasta noidasta, joka oli karkotettu kylästä satoja vuosia sitten. Hänen sanottiin elävän metsässä ja vartioivan aluetta. Ne, jotka eksyivät hänen mailleen, eivät koskaan palanneet ennalleen. Ajatus noidasta oli pelottava, mutta en voinut olla miettimättä, oliko siinä jotain perää. Päätin palata mökille, tällä kertaa ystäväni Mikon kanssa. Mikko oli rohkea ja nauravainen, eikä hän pelännyt mitään. Ajattelin, että hänen seurassaan en pelkäisi niin paljon. Saavuimme mökille iltapäivällä ja päätimme tehdä tulen ulos. Yritimme rentoutua ja unohtaa pelottavat ajatukset. Kerroin Mikolle löytämästäni päiväkirjasta ja noidan tarinasta. Hän nauroi ja sanoi, että se oli vain vanhojen ihmisten höpinöitä. Kun ilta pimeni, tunsin jälleen sen oudon tunteen, että meitä tarkkailtiin. Mikko huomasi sen myös, vaikka ei halunnut myöntää sitä. Päätimme mennä sisälle mökkiin ja lukita ovet. Yöllä heräsimme molemmat samaan aikaan outoihin ääniin. Ne olivat selvästi askelia, ja tällä kertaa kuulimme myös hiljaista kuiskintaa. Mikko rohkaisi mielensä ja päätti katsoa ulos. Hän otti taskulampun ja meni ovelle. Hetken aikaa oli hiljaista, mutta sitten hän huusi ja juoksi takaisin sisälle. Hän sanoi nähneensä jonkun seisovan metsän reunassa. Se ei ollut eläin, vaan selvästi ihminen tai jotain ihmisen kaltaista.
Lukitsimme ovet ja ikkunat tiukasti ja yritimme pysyä rauhallisina. Kuiskaukset ja askeleet jatkuivat koko yön. Emme saaneet lainkaan nukuttua. Aamunkoitteessa pakkasimme tavaramme kiireesti ja lähdimme mökiltä. Emme puhuneet paljonkaan matkalla takaisin kaupunkiin, mutta molemmat tiesimme, että emme palaisi sinne enää koskaan. Kerrottuani tämän kaiken isovanhemmilleni, he sanoivat, että monet muutkin olivat kokeneet samanlaista. He olivat aina tienneet, että metsässä oli jotain pahaa, mutta eivät koskaan tienneet tarkalleen, mitä se oli. Ehkä se oli noidan kirous, ehkä jotain muuta, mutta se oli tarpeeksi pelottavaa, ettei kukaan halunnut ottaa riskiä. Nyt kun mietin sitä kaikkea, tiedän, että metsässä on jotain, jota ei pitäisi häiritä. Jos joskus löydät itsesi yksin keskellä metsää ja tunnet, että jokin tarkkailee sinua, kuuntele vaistoasi. Joskus vanhoilla tarinoilla on enemmän totuutta kuin haluaisimme uskoa. Metsä voi olla kaunis ja rauhallinen paikka, mutta se voi myös olla vaarallinen ja pelottava. Älä koskaan aliarvioi sen voimaa. Tämä kokemus on jäänyt mieleeni ikuisesti. Vaikka en tiedä tarkalleen, mitä siellä tapahtui, tiedän, että se ei ollut vain mielikuvitusta. Metsässä on jotain, joka odottaa ja tarkkailee, ja se ei halua, että sitä häiritään. Joskus on parempi jättää tietyt asiat tutkimatta ja kunnioittaa vanhoja varoituksia.